Metrin kokeessa. Koulumatkalla ojassa uiskenteli kaksi sorsaa. Tosi hauskaa. Ollaan ennen ajettu tästä vaan ohi autolla. Niin ei olla pysähdytty katsomaan. Mut ajatella, että on näin pienessä. Tämä on siis mikä? Tervaslahden tie, joku semmon. Tervaslahden katu. Joo, ja Niittyrin ne tuossa yhdistyy. Se tulee mieleen. Huomenna leipää mukaan. Tullaan samaan reittiin. Ei, kun siis maanantaina, nythän perjantai. Olisin vähän ottanut sen pullan mukaan. Niin. Te olette huomenna Enonkoskella. No, se tuli noin lähellä. No niin. Eipä hei sorsa, meidän pitää jatkaa koulu. Kauha, se tulee käyntiin. Tuo sorsa on nyt niinku metrin päässä meikäläisestä. Hyvin kesyjä. Nää on varmaan ennenkin asuskellut täällä. No niin, hei hei sorsat.